No terve. Hunajaa. Lähden toimittelemaan tuohon Käsälahden kirkolle. Kirkon kylälle. Sieltä tuli tietoa, että hunajat loppu, niin tuohon lisse. Pitää viiä, niin saapi tuota porukka hunajoo. Saatahan vaahan kun näitä ne aahottu. Ehu. Siinä on 30 purkki. 15 mennä aina tuohon laatikkoon. Saisko näitä jollain viisi turvavyöllä kiinni? Nousehan nyt sieltä. Pikkusen kiinni, niin eivät lähde jarrutuksessa tuonne lattialle. No en tiedä, Eikös tuu nyt sen verran? Pitääkö se vielä jostain tuosta? Kyllä se sen verran pitää. Näkyy tuolta tuvan ikkunasta, että on tuolla näkyy sulanut tuota märkälänttiä. Onko tänne valohan teillä pallo? Mieköhän se on jättänyt tämän pihän? Onko tää niinku... No otetaan pois. Se on muuten semmonen juttu, että... Lähtöököhän auto käänti? No se nähdään kohta. Eikä se tuo niin paljon virtoa vielä. Mistä sitä tiedät? Ihan heittämällä. Ei mitään ongelmaa. Hyvä tää lämmönsäätö. Se on tuolta irronnut, tai sieltä on mennyt rikki sieltä se nasta lähtenyt sieltä piästä. Se on nyt tuolle esijätettävä. Pitää vähän autoja putsata ja sit matkaa. Sen verran nähdä eteenpäin. Joo, en silloin alkuviikosta joutanut viemään noita hunajia, kun oli tosiaan tuo mehtähommat nyt vähän siinä työllisti. Ja tänä päivänä, kun ei päässyt mehtään, mulla tilinpäätös oli tuossa ja nyt sitten jäi loppupäivä, niin tämän joutaa käyttää niinku hyödyksi sitten tällaiseen. Nää on näitä tällaisia 450 grammaa. Tämmöstä mä oon tälleen niinku pehmeeksi vaivannut, että se on niinku tollaista, että se kestää pehmeänä tuo hunaja sitten vaikka pitemmänkin aikaa, se ei lähde kivettymään eikä kovettumaan. Ei kai siinä kun lähti ajelemaan. Joo, mulla on tosiaan ollut tuossa kirkonkylällä myynnissä muutamassa paikkaa tätä hunajaa. Tuo nyt on tuo Kirpputori 1. Siitä on aika kivasti mennee niin kuin sitä hunajaa, että
on semmonen varmaan jonkunlainen vakioasiakaskunta jo syntynyt siihen, että varmaan on ollut nyt ihan tainnut ekana kesänä 2017. Olisikohan 2018 jo tullut silloin siihen viettyä ensimmäiset hunajat, että no joka tapauksessa niin 50 vuotta nyt ainakin ylikin, niin siinä on jo hunajo tullut sitten myyty. Että se on ollut yksi kanava. Ja tota, silleen nyt tietysti pieni kylä, että aika pienet markkinathan täällä on. Joka tapauksessa niin valtaosahan minullakin nyt hunajista lähtee sitten tonne pakkaamolle ja hyö sitten tuota käsittelee ja purkittaavat ja myyvät eteenpäin, että mutta tota, ihan kiva, että saa täällä kuitenkin paikallisilla markkinoillakin jotain menemään. Joo, tännehän sitä tavaraa nyt tuodaan. Kaataan nyt. Saahanko tää turvavyö vielä? Kyllähän myös se suaa. Hunajat kantoja tuville. Tyhjät laatikot lähtee kotiin viemisinä sitten. Tää se on aina mukava, kun ei yhtään muista mihin mie. Aapain. Löytyyhän se sieltä. Tuossakin joku tässä ovessa, niin tää tässä oven lukossa välillä riäkyy kuin vanha sorsa. Semmonen se on. Vanha sorsa. Kirppis auki. Meiltähän on siis tuohon Kesälahdelle semmonen 14 kilometriä matkaa, että vaikka Kesälahti nyt aika pikkukylä onkin. Onko se, no eiköhän tuo alle pari tuhatta asukasta nykyisin ja onkohan siihen nämä syrjäkylät vielä luettu mukaan. Niin vielä siitäkin asutaan vähän syrjässä, että ei täällä niin. Täällä on vielä pikkusen hiljaisempaa, mutta vielä tuossa nyt Kesälahdella kuitenkin sillä lailla peruspalveluita nyt on. Tosin noita julkisia terveydenhuollon palvelut ja nuo taitaa pikkuhiljaa vähentyä ja näin, mutta ja pankkipalvelut, mutta kaupat nyt on aika hyvin ja kaikkea sellaista. Apteekki löytyy ja kirjasto vielä ja näin, että hyvin siellä vielä pärjäilee. Aletaan saapua kotipihaan.